Yllätysstudio oli äsken opiskelemassa vähän kyynärpäällä lyömistä, mutta eihän me voida jättää tainyrkkeilijää tänne pelkkää treenin pariin, kun pitäähän tainyrkkeilystä puhua. Christopher Björkskog, sä oot tämän hienon Espoon tainyrkkeilyklubin menestyneen ottelija, mutta myös päävalmentaja. Kiva, kun saatiin tulla. Kiva, että tulitte. Kiitos tosi paljon. Mä yllätyin, kun sä sanoit, että joku oli toivonut mut vieraaksi tänne, niin mä olin, että häh? On tullut useampikin toive. Se on tietenkin kaikille muillekin, että jos on toiveita, niin kyllä me pyritään niitä toteuttaa, se on realistisia. Ja jos ajatellaan tainyrkkeilyä ylipäätään, niin se on sun ammatti. Joo, Mutta tuolla nuoretussa neljässä, niin et ole vähän aikaan käynyt ainakaan matsaamassa. Mistä moinen? En ole. Vähän reilu vuosi sitten ottelin viimeisen kerran. Tai ei nyt viimeisen kerran, kyllä varmaan vielä kertoja tuu. Mulla oli itse asiassa koko viime vuosi se treenivuosi. Mä ottelin kolmesti. Ja sitten sen viimeisen matsin jälkeen, mä huomasin matsissa, mua ei kiinnostanut otella. Oli aika sellainen niinku synkkä olo, eikä niinku, vaikka voitin se ottelu, se oli ihan hyvä vastustaja vastaan Lahdessa, virolaiset vastaan, niin vaikka voitin, niin ei kyllä tuntunut niinku miltään. Sitten meni aika, eikä mä silloin tiennyt, että se jää siihen, enkä mä tästä ole sen niin kummemmin avannut niinku sosiaaliseen mediaan tai mitään tätä hommaa. Mut nyt mä avaan sitten. Niin sit mä aloin miettiä hirveästi, että miksi mä ottelen. Että mikä oli se syy, että miksi mä sitä teen. Ja sit mä aloin niinku sit tajus, että en mä niinku tehnyt sitä enää sillä sen niinku oman ilon takia. Mulla oli ollut pitkään ehkä ja sit niinku oli käynyt mielessä aikaisemmin, että pitäisikö ottaa taukoa. Ja sit tuli sellainen niinku fiilis, että mitäköhän muut miettii siitä. Et tuntui jotenkin, että piti olla siinä, että mä tykkäsin tosi paljon siitä, että kun joku kysyy, että milloin sä ottelet. Sitten pystyy antaa jonkun hienon vastauksen, että joo, Virossa on se ammattilasturnaus tai että Tanskassa on toi matsi tai tolleen. Että mä halusin aina niin kuin, ehkä, oliko se niin kuin, että halusi tyydyttää muita sillä niin kuin omalla ottelemisellä. Sitten alkoi pohtia, että onko siinä niin kuin mitään väliä, mitä muut miettii. Ja sitten teki sellaisen päätöksen, että nyt mä otan pienen tauon. Ja sitten mä itse asiassa puhun niin kuin urheilupsykologin kanssa asiasta, niin se oli tosi ymmärtäväinen, niin kuin tosi hyvä. Ja sitten se oli, että silleen, että ota se niin kuin loukkaantuminen. Että sulla on niin kuin puoli vuotta niin kuin toipumista ja sitten puoli vuotta niin kuin kuntoutumista. Nyt se vuosi on mennyt, niin katsotaan nyt, että mitä ensi vuonna. Sitten tapahtuu kyllä, jossain vaiheessa pitää nousta. Mutta se oli niin kuin hyvä oivallus siitä, että ottaa sen niin kuin tarpeeksi pitkään. Sähän et ole hirveän vanha. Kuinka vanha se nyt on? 26. Niin. Mutta sä oot aloittanut nuorena kilpailemaan ja aika määrätietoisesti harjoittelemaan. Ja sitten sen lisäksi, että sulla on ollut oma ja menestyksekäs aktiiviura, joka on nyt vähän niin kuin tauolla, mutta siis sä oot päävalmentajana ja ammatiksessa valmennat tainyrkkeilyä. Vedät seuratoimintaa, kilpailutoimintaa, mutta myös sitten yksäreitä. Niin onko tämä, miten nyt voisi sanoa, tämmöinen niin kuin suunnanhakta, kun koko elämä on täyttynyt siitä, että sä oot täällä. Joo. Niin onko se sitten niinku vienyt sitä terää siitä ottelemisesta? Joo, siis kyllä sitten tuli yliannostus tainyrkkeilyyn. Se kun treenasi, sit mä treenasin varmaan kanssa liikaa silloin, kun treenasin. Niin. Mulla on tosi iskustettu päähän, että 2 kertaa päivästä pitää treenaa. Sitten oli aika väsyneen jopa treenassa, ei palautunut kunnolla. Ja sitten veti treeneen, tai niinku treenasi ja sitten jäi vetämään treeneen. Niin se ei ole silleen hirveän hyvä yhtälö. Mä oon miettinyt, siis puhutaan useista kamppailu-urheilijoista, jotka on menestyviä ja vielä nuoria, mutta he on monesti tosi yksin. Joo. Ja tarkoitan sitä, että he on oman seuransa tai oman ikäluokkansa tai vaikka koko miesten tai naisten maajoukkueen selkein kärki. Ja ne joutuu tahkoa sitä niin kuin yksiksi. Et kun sattuu aamulla treenaamaan, niin ei siellä ole ketään. Joo. Ja se on vuodesta toiseen sitä samaa. Niin mä oon miettinyt sen yhteisöllisyyden puutetta, kun ei ole niitä tähtiä. Menestyviä urheilijoita tai tavoitteellisia urheilijoita ei ihan niin paljon, niin ei ehkä sitä ryhmän tukea ja sitten joutuu yksikseen kantaa kaikkea. Niin kyllä. Voisiko se olla semmoinen, mikä ehkä tasoittaisi sitä kuormaa, että olisi joku muukiksi messissä grindaamassa? No siis ehdottomasti. Ehdottomasti. Ja nythän siksi valmentaa nyt niitä kisatyyppejä, että niitä tulisi. Niin. Sitten ja meillä on pari lupaavaa. Salar on tosi hyvä ja Kassu, joka molemmat otteli siellä Ice Cageissa näyttävästi. Niin. Että noit tulee kyllä. Mutta sitten nyt, ja se on niinku itselle kanssa huomannut nyt, että nyt panostaa niihin kisaajiin. Sitten joskus kun lähtee takaisin, niin sitten on yhtäkkiä enemmän treenikavereita. Ja.
Kuinka iso harppaus on sitten niin mentaalisesti itse kilpailla ja sitten valmentaa kilpailijoita? Onko siinä niin iso? Kaikki hyvät urheilijat ei ole hyviä valmentajia. Kaikki hyvät valmentajat ei itse todellakaan ole hirveän hyviä urheilijoita. Mutta miten sulla tämä siirtymä tai ajatus siinä? Onko siinä ollut mitään ongelmia? No ei oikeastaan. Tai... Kyllä onko se palkitsevaa? On todella. Ja kyllä huomaa, että itse jännittää enemmän niin kuin olla kulmassa kuin itse ottelemassa. Mitä monet muutkin on sanonut samaa. Ja kyllä ne onnistumiset. Ja se oli itse asiassa myös silloin, kun alkoi miettiä näitä, että mitä tekee. Niin sitten kun huomasi, että mä iloitsin enemmän muiden onnistumisia kuin omia otteluita. Niin sitten oli silleen, että tämähän ei ole niin kuin, että hyvä juttu periaatteessa. Että kyllä pitäisi niin kuin omia onnistumisia iloita enemmän. Mutta... Yksi ylilyöntiperheen vakiokuulijoista ja kontribuuttoreista Antti Sarjola Oulusta totesi jossain kohtaa, että Krastista tulee muuten parempi, menestyneempi vielä valmentajana, mitä hän on ollut ottelijana. Mä en pitänyt tätä haukkuna, vaan itse asiassa aika terävänä analyysinä ulkopuoliselta. Niin minkälaisia tavoitteita sulla on valmentajana lyhyellä tai vähän pidemmällä aikavälillä? Tai onko niitä? No tällä lyhyellä niin saadaan EM-kulta tänne marraskuussa salille. Ja pidemmällä aikavälillä niin sitten, että olisi niin kuin... Nyt riippuu myös, miten tainyrkkeily niin kuin taso Suomessa tai skene muuttuu, mutta sehän olisi niin kuin unelma, että olisi niin kuin sehän pro-talli täällä. Mutta se on aika niin kuin pitkä aikavälinen niin kuin työ, mutta sehän olisi niin kuin unelma, että sulla olisi niin kuin vaikka 5 ottelijaa ja sitten itse olisi niin kuin se, joka järkkää niille matsit ja ne ottelisi koko ajan. Ja sitten, että, mutta katsotaan, mihin tämä homma kehittyy. Puhuit tuosta äsken sun kirkkaimmista tähdistä. Ja toinen heistähän taitaa olla Afganistanista tullut. Joo. Eikö ollut? Ja siis tässähän oli joku hurja tarina, sä kerroit sitä mulle joskus, mä en nyt enää muista yksityiskohtia, niin oliko niin, että hänet oltiin karkottamassa tai jotain täällä? Siinä oli jotain siitä tuli itse asiassa ne Yle Areenastahan tuli se dokkari siitä. Okei, niin sitä meidän tarinasta. Se oli niin kuin ihan koskettava, mutta siis se oli, kun se sai, oleskeluluvan, niin sitten ne siirrettiin, olisi päätettiin, että se siirretään Lohjalle. Joo. Niin sitten siinä tuli sit hirveä häslinki ja sitten mä soitin sinne, missä se asui siinä ajassa tai silloin. Niin sitten ne oli, että ne ei ole ikin niinku vastustanut siirtoja, mutta ne voi vastustaa tätä siirtoa, että kirjoita meille joku teksti. Niin sitten mä kirjoitin, että miten paljon niinku tämä integroituminen hänelle on, että kun se on täällä. Ja sitten ne päätti sen, niin sitten se muutti tähän lähelle. Ja nyt kun se täytti 18, niin sitten sai oman kämpän tästä Kauklahdesta, niin kuin tästä ihan salin vierestä. Mutta tämähän on onnistunut, kun puhuit integraatiosta, niin miten tämmöiset pakolaistatuksella tulevat ihmiset oikeasti pääsee yhteiskuntaan kiinni. Yeah. Että niille löytyy joku paikka, missä he kokee itsensä tervetulleeksi. Kyllä. Varmaan kielitaito kehittyy, nousta ja pääsee kouluun ja pääsee osaksi jengiä, niin nämähän on hienoja. Sä sanoit, että Yle Areenassa oli tästä juttu. Joo, Sportleave-dokumentti, se oli siis ruotsinkielinen. Ja se oli hauska, kun ne tuli kuvaamaan tänne. Niin mä oletin, että kun ne kuvasi 2 päivää, että ne kuva niin kuin kertoo mun tarinasta ja mun niin kuin otteluurasta ja mitkä mun niin kuin saavutukset on, mikä olisi ollut aika tylsää. Eihän niin kuin perussuomalaiset kiinnosta se, että toi nyt on joku. Sitten ne kysyivät, että olisiko joku lisä niin kuin juttu tähän. Sitten mä olin, otetaan toi Salar mukaan, että se on kumminkin niin kuin mielenkiintoinen tarina. Sitten ne vaihtoi sen kokonaan siihen. Joo. Ja sitten kun ne päivää ennen julkaisi sen artikkelin, sitten siinä luki vaan, että joku Christopher Börskog, maahanmuutto Suomessa ei toimi. Sitten mä olin, että mitäköhän mä oon sanonut tuolle. Niinku, kun se oli tosin vähän niinku provosoiva. Niin. Mutta sillähän otsikot tehdään. Joo, kyllä. Joo, se oli klikkiotsikko. Mutta sitten kun se video tuli, mutta se oli kun päivää aikaisemmin tuli se artikkeli, niin sitten oli, että mitäköhän on nyt tullut sanottua. Mutta sitten kun se video julkaistiin, niin sitten tuli sellainen, että se hyvin niinku avasi sitä juttua. Tollaiset voi olla kuitenkin aika ylpeä. Mun mielestä siinä oli kuitenkin tehty sitten jotain. Joo. Toista ihmistä kohtaan ihan merkittäviäkin palveluksia. No, ehkä yhteiskunnallisestikin. En mä nyt näe niin kuin toista ihmistä, vaan just niin kuin yhteiskunnan antanut esimerkin ehkä silleen, että kun on niin kuin, että kaikki haukkuu ja että kaikki on paskaa, niin sitten täällä valita vaan tee jotain asialle. Jep. Se niin kuin ehkä enemmän ollut se. Jos mennään tuosta vielä tuosta niin kuin valmentamista, niin seuratoiminnan pyörittämiseen, niin et tullut Bentillä tuohon pihaan?
En ole Bentleyllä, ei. Moottoripyörä on, mutta... Onko? On. Se oli. Mutta tota, en mä nyt, sanotaanko, että en mä kyllä Bentley muuten kaikille niin. Tuu ostaa. Että... Mut vakavasti ottaen, siis tämmöinen niinku urheilualahan ei ole valmentajille, eikä siis kilpailijoillekaan, jos ei nyt olla Kimi Räikkösiä, niin se ei ole mikään semmoinen ihan mieletön bisnes. Niin pystyt saa näkee itsestä tekemästä silleen kuitenkin pidemmän, ihan niin kuin oikein työuran ja toimii yrittäjänä. Kyllä, kyllä tässä on niin kuin ihan yritysmielessä kans niin kuin ideoita, mitä lähtee kehittämään. Ja niin kuin, kyllä mä koen, että tässä on ihan hyvä niin kuin sauma. Mut miten sitten, kun puhutaan kehittämisestä, niin tuossa vähän jo sivusit suomalaisen tainyrkkeilyn tasoa, että mihin se on menossa. Ja itse olen seurannut vähän huolestuneena, että varsinkin miesten puolella, niin ottelijoita tulee tosi vähän semmoisia, jotka kansainvälisesti edes käy kilpailussa, saati menestyä. Että et sun ja Pokin vanavedessä ei niin hirveästi nyt niinku ei, ole. Ei vielä. Niin ei vielä, enkä siis hauku ketään, mutta se, että tavallaan niin kun määrät vähenee ja menestys sille isossa ulkopuolista ainakin heikkenee. Ja sitten naisethan on ollut tosi vahvoja pitkään Suomessa, mutta nyt ei heitäkään tule niinku uusia. Emma Nurmi voitti maailmanmestaruuden. Totta kai. Mutta kenen niitä on tullut 3 samoista kisoista? Niin. Ja silleen, että tämäkään ei ollut haukkua Emma Nurmi, ja me voidaan haukkua niitä, jotka ottaa osaa, vaan niitä, ketkä ei ole mukana. Mutta silleen, että onko tainyrkkeilyn se terävin buumi nyt niinku veke, vai onko jengi vähän enemmän siirtynyt tämmöiseen niinku kuntotainyrkkeilyyn, vai missä mennään suomalaisen niinku kilpailun suhteen itse, kun seuraa sitä nykyisin vaan sitten otsikkotason loppuun? Mutta onhan niinku hassua, koska mä nyt en tiedä tilastoja, mutta viime vuonna niinku salikisamäärät oli ihan niinku tosi paljon. Kresteillä oli joskus kisat, missä oli oliko 50 jotain matsia. Jep. Ja niin kuin, että kisaajia löytyy, niin. Mutta ja sitten nythän alkaa olla myös näitä Hamara ja onko nyt näitä muita iltoja, jotka niin kuin, et pääsee ottelemaan, että ne saa alustaan otella. Niin Total Fight Night, tämmöisiä niin. Ammattilaistyyppisiä tapahtumia. Niin, niin että niin kuin iltatapahtumia. Että, mutta sitten, että mitä se vaatisi, että päästään sitten sinne niin kuin, esim. Euroopan huipulle. Niin. Se olisi ehkä just sitä niin kuin ulkomaan matkailua tai niin kuin leirittäytymistä. Ja sitten kun itsekään silloin, kun treenasi, niin koki, että just, että ei tässä enää kehity, kun oli niin kuin paras treeneissä. Ja niin, että pitäisi saada enemmän haastetta treeneihin. Niin, aivan. Ja sitten se, että monet, just niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, että vaparissa on nyt selkeästi yleistynyt se, että salilaiset treenaa keskenään enemmän. Niin eri salia. Niin, eri salia just. Niin kuin tainyrkkeilyssä ei ihan samalla tavalla ole vielä. Et mä itse asiassa, meillä oli täällä se treenileiri, se oli siistiä, kun se onnistui niin hyvin. Se oli huhtikuussa, niin 15 virolaista tuli tänne, tai se Kevin Rennon salilta. Ja silloin tänne tuli hirveästi porukkaa, niin kuin kaikilta salelta. Ja se oli siistiä, kun täällä oli niin kuin Vavan Sambo, Jaakko Haanpää, vaikka se on potkunyrkkeilijä, sitten Kassu, Maga, Abdi, ketä nyt oli, anteeksi nyt ketä mä en mainitse, mutta et oli paljon eri saleilta ja niitä huippuja. Et se oli... Niitä saisi olla useammin. Mitä? Nimenomaan. Ja sitten mä oon nyt alkanut miettiä, koska silloin oli se, niin kuin, miksi ne tuli, oliko ne virolaiset tuli. Joo. Et sitten nythän oli ollut Hyvinkään se leiri, niin ei sinne ollut tullut niin paljon porukkaa. Että siinä pitää olla se joku sellainen porkkana, että miksi sun pitää tulla, että voit sparaa virolaisenkaan. Ja että miksi se pitää olla se porkkana, että eikö se riitä se, että hei, et täältä tulee niinku meidän sali ykköset. Niinku, mut pitää niinku, ja sitten nyt tuntuu, kun ei itse ottele, niin nyt on enemmän niinku vastuu sit niinku tainyrkkeilyskenen niinku kasvattamisessa. Aivan. Tainyrkkeilyhän on kuitenkin perinteikäs ja joissain maissa erittäin hyvä, niin kuin Hollannissa potkunyrkkeily ja tainyrkkeily on ihan oikea ammattiurheilu, toki Taimaassa, mutta onko Suomessa kilpailija mahdollinen elää kilpailemalla vai pitääkö sitä sit olla ovella tai pitääkö sitä vetää sitten PT-nä hommia tai treenejä, miten sä näet sen kilpauran luomisen Suomessa? No omalla kohdalla niin mähän elin valheessa, kun mä luulin, että mä oon ammattiurheilija. Ja sitten enemmän ollut ammattiurheilija, niistä niinku ottelupalkkiot oli niin pieni, mutta se mitä mä olin ammattivalmentaja. Mä luulin, että hei mä oon ammattiurheilija nyt kun mä oon täällä salilla, mutta ei. Se ei ollut siitä, mä en saanut rahaa siitä, että mä treenasin, vaan siitä, että mä valmensin.
niin sitten se oli niinku tosi pitkään eli sellaisessa niinku valheessa, ja nythän se niinku pystyy vähän nauraa sille, mutta se oli aika surullista. Mutta tämähän on siis erittäin tavallista. Kyllä, siis kyllä, joo. Melkein lajissa kuin lajissa. Niin, että. kyllä, joo. Et miten sitten sellainen niinku ammattiura mahdollistettaisiin, niin se olisi kyllä se, että sä olisit some-influenceri. Niin, mutta sitten sä oot ottelija. Niin, nimenomaan. Että jostain se raha pitää tulla, kun se ei tule ottelemisesta. Kyllä, että sitten et jos haluat saada yrityksiä sponsseja sun takana, niin sitten sulla pitää olla ne isot somealustat. Ja sitten itse kanssa tuskailen sitä, kun mä en tykkää somesta. Mä en tykkää julkaista somea, kun sit huomaa, että itse hirveästi seuraa, kuka tykkää ja kuka kommentoi. Ja se on niinku itsellä jotenkin, niin nyt mua ei hirveästi, niinku, mä käytän somea, mä tutkin ja katon siellä juttuja, mutta mä en itse hirveästi julkaise sinne. Just sen takia, kun sitten jää siihen niinku enemmän koukkuun. Mutta varsinkin Suomessa otteleminen, niin mä en näe, että ainakaan ihan hetkeä, että tulee olemaan sellaisia ottelupalkkioita, että niiden kanssa elää, valitettavasti. Jos vielä palataan sun omaan ottelemiseen, vaikka sä vielä et ole mitenkään ainakaan virallisesti sanonut, että milloin palataan ja palataanko koskaan, mutta jos yrittää ulkopuolelta asiaa katsoa, niin mitäs tämmöiset isot promootiot, mitkä maksaa, vaikka One tai Glory tai mitä näitä nyt ikinä onkaan, mitkä järjestää sitten potkuja tai nyrkkeilyä, niin kuinka helppoa semmoisessa päästä ja olisiko niissä mitään sitten niinku sulle mielenkiintoista, vai kiinnostaako sinua sitten vaan ottaa ne kaikista tiukimmat matsit riippumatta siitä, mikä se estradi on ja miten paljon siitä saa rahaa? No loppuun kohden minua alkoi kiinnostaa raha, ja se oli kai silloin varmaan ehkä milloin se intohimo niinku siihen itse kilpailemiseen loppuun. Suomalaisia ei ole näkynyt Oneissa. Pokkihan oli lähellä. Sen piti vissiin otella siellä, kun se voitti sen turnauksen. Ja mä en tiedä, että onko suomalaisilla sellaisia kontakteja päästä noihin. Et sitäkin jotain, mitä pitää tutkia, että miten tollaiseen pääsee. Että siitä mä en tiedä. Ja sekin olisi ollut siisti, jos olisi joku suomalainen manageri tai joku tyyppi, joka on vienyt jonkun sinne, että olisi joku sellainen, joka on näyttänyt sen tien, että se on mahdollista. Just näin. Mutta sellaista ei vielä ole. Niin. No pitäisikö sinun, kun olet valmentanut, ruveta vielä manageriksi? No joo, ja tässä on, kyllä tässä on, ei ole muuta kuin aikaa. No ei, mutta siis kyllä mä oon miettinyt mutta sitten, että sekin on, että miten sitä tehdään, niin. En tiedä. Että unelmahan oli, mitä itse kanssa joskus haaveili, että olisi joku manageri. Ja mä en koe, että mä olisin se henkilö nyt muille, mutta silloin kun itse ottelin, niin että olisi ollut manageri. Mutta mä en tiedä, onko tai nyrkkeilyssä managereita. Nyrkkeilyssä on, vapauttelussa on, mutta en usko. Vannu Vappula on varmaan lähin, joka pystyy, niinku, mutta se hoitaa niinku omiin iltoihin. Niin, totta kai. Mutta onko siitä promoottori enemmän niin, kuin manageri? Niin, ja kaveri. Niin, joo, niin tekee palveluksia, niin, joo, kaverina niin. Kyllä. Että. Mutta hyvää työtä Hannu tekee. Joo, onhan se niinku sitten, onhan se ollut niinku tai nyrkkeilyssä varmaan sellainen isoin tekijä niinku lähiaikoina. Niin, just näin. Pakko vielä kysyä, koska mehän valtaosa meidän seuraajista on aina vapaa-ottelijoita. Ja Pok kävi vapaa-ottelemassa. Joo. Oletko koskaan miettinyt, että pitäisikö vitsi käydä kokeilemaan? Ei vapari. Sitä ei kiinnosta. Että nyrkkeily ja potkunyrkkeily olisi. Nyrkkeily olisi ehkä sellainen, mikä olisi sit niinku, ihan niinku uusi periaatteessa, kun sehän on niinku niin erilainen kaikki. Mutta vapaa-ottelu en kyllä. Pahoittelut, mutta ei kiinnosta. Siinähän ei mitään pahaa. Ei. Mä en tarvittanut sitä silleen, mutta vapaa-ottelu on oikeastaan se, miksi ihmiset miettii. Mä aina kysyn painijoilta ja judokoilta, koska ne tietää tarinoita, että niiden lähipiiristä joku judoka on lähtenyt vapaa-ottelemaan ja tehnyt sitten yhtäkkiä uran taloudellisesti. Kyllä. Ei vaikka välttämättä sit näin, niin se on aina semmoinen, mikä jotenkin tuntuu ehkä välillä vähän epäoikeudenmukaiselle. Niin. Et pitää vaihtaa lajia, jos haluaa saada teoriassa virkaa. Eikö se yleensä aina onnistu, mutta silti. Joo, niinhän oli, sähän kävit kanssa siellä Torre Viejan siellä Alstaskymillä, niin siellä oli siellä ottelija kuin Sahal. Joo, ruotsalainen, se oli otellut Pietilää, Patrick Pietilää. Joo, sitä vastaan joskus kauan aikaa sitten. Ei sitten pari vuotta sitten. Ei ole niinkään aikaa. Mutta sekin sanoi sitten, kun juttelin sen kanssa, kun kävi siellä jumpalla, niin että sekin oli, että siellä oli vaihtanut vapari, koska siellä oli rahaa. Että sen mielestä tainyrkkeily oli siistimpää, sillä oli joku 50-60 tainyrkkeilymatsia. Että se diggaa enemmän tainyrkkeilystä, mutta sitten se oli, että kun ei se saanut palkkaa siitä, niin siksi sekin vaihtui vapautteluun. Ja se on vissiin ollut ihan mennyt hyvin sillä. On. Joo, ensin mä itse asiassa olen kyllä nähnyt sen matsin ja mä näin, kun ne
heitettiin oktagonista pihalle, kun ne tappelivat. Joo, mä seurasin sitä somessa, just seurasin sitä juttua, kun se valmentaja, se oli. Joo. Mutta Reesalla ei parane vittuilla, että se vastaa huutoa. Että toihan nyt, vaikka tämä nyt menee vähän ohi aiheesta, että kun somessa voi aina huudella ja voidaan käyttää jotain tahansa, mutta joillekin se, jotkut vastaa siihen. Joo, kyllä. Et niin, siitä voi pysyä seuraamuksia. Kyllä. Sitten tulee itku. Joo. Joo. Ei se hyvästä ole, mutta tämä on pelihenki. Joo. Olisiko tämä hyvä päättää? Kiitos, Krasta. Joo, kiitos.